Morjesta, morjesta ja tervetuloa tässä seuraamaan uutta videota. Nyt ajellaan tässä työmaalle. Tänään on keskiviikko 17.1.24 ja ajellaan tosiaan tällä meitsi CLS:llä tuonne työmaalle ja lähdetään vaikka kahtoon sitten, että minkälainen päivä saatais tänään aikaiseksi. Ja vähän katsotaan vaikka meidän valikoimaa ja meillä on tosiaan vielä muuttoja, kaikki toi liikkeen rakentaminen hieman kesken tossa tonne uusiin liiketiloihin, niin voidaan katsoa vähän, että mitä sinne tulee ja jos teillä on jotain ideoita, niin heitätte niitä tonne kommentteihin ja en mä tiedä, mennään katsoa, että minkälainen video ja päivä saatais aikaa. Pakkasta on 17 astetta, illalla kun eilin kotiin, niin oli 30 eilen ja kyllä toi pakkanen meinaa vähän haitata, kun meilläkin on kuitenkin yli 100 autoa myynnissä. Niistä joku parikymmentä, vähän reilu, on sisätiloissa. Aika paljon joudutaan sitten vaihtelemaan niitä autoja, mitkä on sisällä ja ulkona ja tälleen. Niin. Joutuu sitten jonkin verran autoja olemaan myös ulkona. Tuommoista määrää ei ihan hirveän helpolla pidetä sisällä. Täytyisi olla sitten jo aika iso liike, mutta hyvin se on tolleenkin toiminut, että kun asiakas haluaa tulla autoa kahtomaan, niin me otetaan se sitten sisälle, että sen näkee varmasti sulana ja puhtaana tuolleen. Niin, hyvin se on toiminut näinkin. Toki tietysti ihan unelmatilannehan olisi, kun olisi ihan hirveän isot liiketilat ja siellä voisi sitten pitää kaikki sisällä, mutta sitten mentäis lämmityskuluihin ja vuokra- tai rakennuskuluissa ihan tähtitieteellisiin summiin, niin ei ainakaan vielä tässä vaiheessa. Toki jos tuutte ihan hirveesti ostamaan autoja ja kauppa ruppee muuten käymään ja energiahinta vähän alentuu ja muuta, niin sitten varmaan voisi olla mahdollista. Se on aika mukavaa, se olisi joku semmonen 50 autoakin vaikka sisällä ja siinä olisi aika kova. Mut mennään nyt katsoa, että mitä kaikkea meillä on tuolla liikkeellä. Katsotaan ehkä enemmän niitä, mitä on sisällä. Sitten voidaan katsoa vaikka vähän netistä valikoimaa ja en mä tiedä. Esitellään vaikka mun toimistoja. Vähän pääsette kiinni, että mikä meininki täällä. Mut. Suunnataan tonne työmaalle. Nyt ollaan tässä Tourulla kohilla. Pitäisikö hakea jotain evästä vai mitenkä tuon tekistä. En käy jossain päivällä hakee evästä. Onks liukasta täällä? Nyt on saavuttu työmaalle ja ollaan täällä meikäläisen toimistossa. Tää on vähän vaikea kuvata tälleen. Pitäis olla joku 14mm objektiivi, että tää näyttäis järkevältä, mutta siitä löytyy työpistettä, metsin läppäri ja pystyy editoimaan videoita tässä ja sitten me jotain tilpehöriä tuonut sinne Bluetooth-kaiutinta ja vähän sumistetta, jotain taulua ja pikku juttuahan tää kaipaisi. Sillä lailla tylsän näköinen, kun ei ole mitään erikoista, mutta eiköhän tästä ihan kivaan saa. Ideoita saa tähänkin esittää, että mitä tänne pitäisi laittaa. Mutta mennään katsoa vaikka hallia, että mitä kaikkea sieltä löytyy ja mikä meininki siellä. Elikkä tältä näyttää tällä hetkellä. Tuonne perälle meillä on tulossa tuommoinen korjauspiste ja sitten pesupaikka tuonne kulmaan. Tuohon tulee tuommoinen väliverho, mikä asennetaan tuossa perjantaina. Ja alhaalla meillä on tuossa tuommoinen toimisto sitten, niin kuin, missä voi huonojalkaisempia ja tämmöisiä niin kuin pikajuttuja tehdä. Ja kesällähän tuo on kova, kun nostaa ovet auki ja tuosta touhuta, niin meitä ja muuttaa tuohon kesällä. Ja täällä on tosiaan yläkerrassa löytyy sitten kaikkien toimistot, omat toimistot. Tuo alakerran toimisto on vähän tuommoinen ns. Heittopaikka, eli siinä voi jokainen käydä tekemässä. Ja sitten meillä löytyy täältä rengasvarasto.
Täällä ei vielä ole kaikki renkaat ja joitakin renkaita on vielä autoissakin. Mutta tavaraa on tosiaan vielä vanhalla hallilla. Siitä löytyy, se niitä ei ole ihan oikealla paikallaan, mutta löytyy tommonen lehtipuhallin, millä on hyvä puhaltaa lumia. Lumia noiden autojen päältä, se vähän nopeuttaa, nopeampaa kuin harjalla ja ei tule sitten niin paljon armoa, kun jouduttaisiin koko ajan harjaamaan noita autoja. Niin, siinä mielessä tuo on kätevä tuo lehtipuhallin. Täällä ei nyt näköjään ole kaikki valot päällä, mutta täällä on ihan hyvät valot kyllä täällä, että näkee kunnolla. Ja tässä on oikeastaan meidän yksi minun suosikkiautoista meidän valikoimasta. Se on BMW 520 M-Sportti X-Drive G31 ja on siis ihan tosi hienossa kunnossa ja aika hyvillä varusteilla. Tää oli just koeajolla, niin täällä on vähän täytyis huuhtas tässä, mutta meidän pesupaikka ei tosiaan ihan vielä valmis. Mutta on aika se hieno. On tietenkin lämmitettävää rattia ja M-Sportin rattia. Ja mä tykkään sitä penkeistäkin, nämä on aika hienon näköiset. On ihan viimeisen 180 ajettu. Sitten täältä löytyy kesälle tämmönen Audi A3 Avo. Siinä on itse asiassa kesäpyörät alla. Mutta jos sen haluaa, niin kyllä siihen nastarenkaat tai talvirenkaat voidaan kaahtella. Ja tämän näköinen kapistus, automaatti, 1.4 TSI. Sähköisellä katolla. Sitten on toinen meikäläisen suosikeista tällä hetkellä. Audi A7. Tosi kiva värinen, tosi hyvän näköinen, siis suorat kyljet, ei ole mitään parkkipaikkalommoja ja on kyllä hieno auto. 3 litran TDI:llä tietenkin ja löytyy lohkolämmittimet, löytyy vepaastot kaukosäätimellä. Siisti sisältä ja ulkoa ja on viimeisen päällä. Sitten löytyy tommonen harvinaisen siisti Jetta. Siinä on tosiaan tosi siisti kuntoinen Jetta, 1.9 TDI ja vaan 68 tonnia ajettu. Hienon käyttöauton saa tästä ihan edullisesti ja varmalla koneella. Sitten aina pitää olla yksi VRS-oktaavia. Ja tää on ehkä se paras väri näistä. Tää on ihan hieno sininen. Sitten täältä löytyy tämmönen Renault Megane RS. Se on tommonen 300 heppanen, aika räväkkä vehe. Vähän tuntuu, että meidän täytyy tästä tehdä joku tarkempi esittelyvideo. Sitten löytyypi tommonen Volvo V60 D3. Asiallinen auto tämäkin, tosi siistissä kunnossa ja hyvän näköinen musta Volvo. Sitten löytyy tosi siistikuntoinen tämmönen Volkswagen Polo. Tää on siisti tää väri tässä. Tää on ehkä paras väri, minkä voi Poloon saada. Ja on silleen siistikuntoinen, että ei ruostetta löydy. Ainut oikeastaan semmonen virhe, mikä tässä on, niin täällä on takapuskurissa jälki. Takapuskurissa on tommonen harmittava jälki, mutta muuten ihan asiallinen peli. Sitten tämmönen Land Rover Discovery. Se on aika hyvillä varusteilla ja hieno auto kanssa. Sitten löytyy pari tuommoista vitossarjalaista G31 2020 ja 2018 mallit. Mitsubishi Eclipse Crossia ja onhan täällä vaikka mitä. Pihasta löytyy tommonen Range Rover Sportti. Se on nyt tällä hetkellä ajossa ollut tuossa, niin sen takia nyt ulkona.
mut Range Rover Sportti olisi yksi niistä autoista, minkä itselleni saattaisin haluta. Tuo on kyllä hieno peli kanssa. Sitten löytyy tämmönen X5 3-litran diiseli. Tää on tosi hienossa kunnossa. Siitä katoin vikakoodit kaikki, että onko mitään missään. Ei ollut mitään missään. Siitä saa tosi hyvän, hyväkuntoisen X5. Mut olisikohan siinä pääpiirteittään tää meidän sisätila, että mitä täältä löytyy. Voidaan kurkata vaikka vähän vielä meidän valikoimaa ja mä voin laittaa ton linkin, mistä näkee kaikki myynnissä olevat, niin tuonne kuvaukseen päästä kahtelemaan. Ja sehän löytyy, kun laittaa Googleen vaan, että Autron Lahtinen, johan ruppee, tulee nettiauton linkkiä, mistä pääsee kahtomaan. Täällä on vielä vähän puuhat kesken, mutta nosturi, 3 tonnin nosturi tuli siihen ja tänne sitten rakennellaan vähän työkaluja, pesupistettä ja asennuspistettä. Ja se verho tulee tosiaan niin kuin tästä näin. Niin se rajaa sitten mukavasti ton liiketilan ja ton korjaamon puolen erikseen. Mut tää on ehkä meidän valikoimasta tällä hetkellä se mun suosikkiauto. Mä oon ite ajanut tällä autolla Espoosta Jyväskylään. Mä ajoin ensin kotipihaa, sit mä toin seuraavana päivänä sen Jyväskylään. Ja oli hirveen lähellä, että mä kysynyt, että miten me saadaan Mersu vaihdettua tähän. Mutta pidetään nyt vielä tässä elässään. Se on kuitenkin hieno auto. Mä tiedän, että mä harmittaisin, jos mä hävittäisin sen nytten. Niin. Joku saa tulla nyt ostamaan tän äkkiä pois täältä, ennen kuin mä teen mitään harkitsematonta, tai no harkittua ei tässä tapauksessa, mutta mitään vaihtojuttuja. On meinaan oikeesti aika jees. Ja vaikka on 520, niistä potkua riittää kyllä ihan hyvin jo näissä uudemmissa. Et ei ole aina pakko olla se 530. 520-läkin pärjää ihan hyvin. Ja autoa löytyy aika reippaasti tätä ulkoakin. Ja tuossa viereessä pihassa meillä on sitten lisää tuolla päädyssä. Siinä on tuo mun oma Mersu. Ja tänne täytyy sitten ulos tulee valokylttiä ja no tietysti nuo ryönnät lähtee tosta, kun läviedään seuraavaa romukuormaa. Ja täytyy vähän opastetta tehdä, että miten tänne kannattaa kulkea sisälle. Nyt on tietysti tuosta pääsee, tuossa on ovi, niin siitä pääsee kerporta tai yläkertaa ja sinne siellä on meidän toimistot sitten. Taikka sitten oikeastaan tämä ensimmäinen nosto-ovi tässä, niin tämä on aika kätevä. Tästä pääsee suoraan tuohon halliin ja me tullaan tuolta sitten alas. Jos se rupee näkymään, niin portaita ylös yläkertaan ja huhuilemaan, että Antti, missä on se Antti? Nyt saatiin ensimmäinen kauppa tälle päivää sovittua. Tulee huomenna hakkeen autoa. Täytyy käydä hakkeen sen vielä tuohon sisälle. Tuommoinen aika hieno Skoda Octavia, 86 tonnia ajettu, valkoinen. Näin. Se tulee huomenna ja viikonlopulle on vähän Beatle-kauppaa tuossa sovittuna ja tälleen. Kylläpä tämä tästä taas lähtee. No, siinä on taas Skoda, mistä tuossa aikaisemmin mainitsin, että huomenna väännetään kauppaa ja tosi siisti kuntone. Eikösi vitosella käyvä ja tietysti normaalilla bensalla käyvä Skoda Octavia.
Niin, napataan Skoda tonne sisälle. Niin on sitten asiakkaan mukava lähteä koeajolle huomenna. Kun näkee auton ihan täysin lumesta puhtaana ja muutenkin puhtaana. Ja sitten saa lähteä lämpöisellä autolla. Niin täytyy siirtää nyt jotain pois tästä hallista, että saadaan tuo Skoda mahtumaan joukkoon. Noi, siinähän se on. Niin kuin näkee, niin on aika siisti kuntoinen peli. Huomenna on hyvä asiakkaan tulla kahtomaan. Oh, lämmin ja puhas auto. Oi voi, se rupeaa olemaan päivä pulkassa ja kohta varmaan kotiin päin. Metsi editoita videon vielä tässä ennen töistä lähtöä ja me palataan vaikka sitten seuraavalla videolla. Mutta ei muuta kuin käykää nappaamassa Autotalo Lahtisen nuo tilit haltuun tuolta Instagramista, TikTokista, Facebookista ja katsoo vähän nettiautosta valikoimaa, niin tehdäänpä kauppaa. Ja joo. Meitsi, laitetaanhan video pakettiin ja palataan seuraavaan.